Mikrovaikuttajat on sellaisia, että mä en ole kuullut, että kukaan tekisi päätyökseen somea vielä mikrovaikuttajana. No nyt en tiedät yhden, nimittäin minä. Mä oon tosissaan tehnyt somea täyspäiväisenä yrittäjänä noin 3-4 vuotta, ja mulla on TikTokissa noin 10 000 seuraajaa, Instagramissa 6 000 seuraajaa, ja mun sisustustilillä noin 8 000 seuraajaa. Elikkä ei todellakaan puhuta mistään isosta seuraajamääristä. Ja mä oon silti tienannut kuussa parhaillaan yli 10 000. Totta kai jokainen kuukausi ei näytä ihan tältä, mutta mä oon kuitenkin nyt yli 3 vuoden ajan joka kuukausi tasaisesti, säännöllisesti tienannut todella hyvin näin pienenä someyrittäjänä. Emmillä on todellakin tosi hyviä pointteja ja osaamista tämän alan suhteen, mutta mä haluaisin kuitenkin vähän oikaista sitä, jos joku haaveilee pienillä seuraajamäärillä, että tästä voisi tulla täyspäiväinen työ heille yrittäjänä, niin se on todellakin mahdollista. Esimerkiksi silloin, kun perustin yrityksen, niin mulla oli siis muutamia tuhansia seuraajia vaan, ja tavallaan se mun tavoittavuus oli niin kuin todella suppeeta verrattuna just esimerkiksi johonkin todella isoihin vaikuttajiin. Mutta silti jo silloin niin mä elin täysin tällä mun somella. Miten mä tämän kaiken sitten tein, niin totta kai kovalla työllä ja sillä, että mä rupesin tekemään mun myynnin itse. Mutta kyllä, vaikka sulla olisi vaan muutama tuhat seuraajaa, niin sä pystyt yrittäjänä täyspäiväisesti tehdä somea.